É? Bé. Bé, bé. Mä mitä vittuu? Mä oon mukaan ottanut tohon kertaakaan. Kuten Spike planted. Niin siis onks tuolla tollanen outo niinku... Mikä toi on? Se on kamera. Ja sit se ampuu tollasii juttuja. Joo. Okei. Okay. Mitä vitus mä tappaan tota mukaan? Ammuin sen 2 kutis, ampuin mun 2 kutis. Sittenkin 40 damagea, mä tein 60 damagea, mut se ei kuollu. Saatana. Ei, niin. Let's go. No voi vittu, mä haluaisin mennä tonne ylös. Quick feet, quick trigger. Ei vittu, mä asuin sieltä 1, mutta se sumua päähän. I know exactly where you are. This way. Me aina pidetään. Laittu sen tripwirein. Taas tuit sen tripwirein. No, en mä tiedä mikä. Se näki sun ruudus. Spike down, mid. Nähnyt, kun mä tiedän mitä kattoo. Mä en tiedä miltä se näyttää. Onks se niinku... Laser, säde, trappi. Se on semmonen viiva. Tulis lähellä. Hei, varmaan noita ammutamat ollaan. Ok, jos me ei nyt voita niitä, niin me ei kyllä voita niitä saakeli. Me niitten puolustuksessa. 4 cypheria vasta. Ei päästä vielä vai? No ei niin, jos me ei nyttenkään olla voitettu. Vähän ulta happaa vai? Mitä vittua? Se tuli ihan vittu nopea. I know exactly where you are. Ärsyttävää, et se tietää exactly miss me ollaan. Se tietää useittain. I know exactly where you are. Siin loppu toi. Yks tota reloadaa. Siin loppu se aina sitten. I know exactly where sähkö. No paniikki. Last round before the switch. No point saving. Last round before the switch. Go, go, go. Gotta go. Eiks mun mennä sit aalle snipea. Go, go, go. Varmaan ne menee B:lle, kun A on paljon helpompi. Vähän. No mitä vittuu? No mä tapoin teille yhden. Enemy and attacker spawn. Spike planted. Vittu, mä ammuin ohi. I know exactly. Mä oon jättänyt vielä kaikki täällä.
takana. Many enemies. One enemy remaining. Nice. All right, back to it. I've tried explosions, not the fan. Switching sides. Right. Weeds are difficult to kill. I'm out of here. No, ainakin nyt me otetaan. Helvetin hitaasti. Ja en mä tiedä, vittu. Riippuu miten ne pelaa. Se pelaa tosi hitaasti. Tai tosi nopea. Nyt se on hyvä meille. Se pelaa tosi hitaasti. Vähän vitu perseestä. Jaa, meiltä lähti joku. Nice. Se tuli takas. Sillä on vittu 100 pingi kyllä. Oh, et joo. No. Miksi se on täällä servolla? Jos se pelaa jonkun kaverin kanssa, enää on toisis toinen maissa. Niin kuin ihan eri maissa. Watch out! Fix this! Watch out! Coming through! Back up! Oh no! That was so embarrassing. Vittu, 90. One enemy remaining. Ei vittu, Ultra Beast. Hello. Gotta go. Ei. Out of charges. Remember, bullets hurt. Gotta go. Miten pelataan? Voidaan mennä like human fallbackiin. Heti kun tää päättyy. Jos ne voittaa kerran tai sit me... Ei, kun niitä pitää voittaa kaksi kertaa. Ai pitää? Jep, tää viiteen. Aaaa, niin. Onks sit Spike Rush 4? Lintikka joo. Kuka taas? Routen. Lintikka joo. Kohtuu. Coming through! Yhden perseen. Oho. Se ei mennykään niin pitkälle. Midis tulee ja sika monta, kattokaa taakse. I know exactly where. Kohta tietää. Tukikkihiiret. One enemy remaining. Papa se! Hyvä. Hyvää työtä. Fight till the end. No matter what. Go, go, go! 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 Näks vaihteeks tonne alle? Oh, mulla on ulti, me lähden täältä B:t pyörähtää. Ainakin. No. Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go! I'd rather win. I'm out of here. I'd rather win. Go, go, go. Yep. Here we go. This way. Oi vittu, mä paino. Ah! Ei mun pitänyt tota painoa. Here we go. No miten saatana? Siinä vittu mun tiiä. No mitä vittu, mun takana oli joku, mut joku muu... Kuka tää on, joka on? Oli Ultravisti. Se ei kattonut taakse. Ja käsuelle saittiin. Oukka. Varmaan me hävittiin tää. Ai sit ei muista mennä
kyllä tosi ruma juttu. Jep. Miksi se tekee noin, kun ei kuitenkaan voi? Miksi siellä on nappi rikki? Ehkä se on Mönstresser Leo, jolla on vitu kaksi tappoa. Match point. Miksi toi ottaa opin, kun tuolla on vittu 100 pingi? Jaa. Mä tiiin. Sä haluu kans sain ton seriffi jostain syystä. Siinä on semmonen... Aha. Enemy and defender spawn. I know exactly where you are. Kill them. One enemy remaining. Yeah. Se toi, miksi toi nyt jolla on toi kakkeni on tuolla? Läntsyä. Joo, ton... Voi vittu! Että vitun trappeja on vitu joka puolella. Sudden death. My advice? Sudden death. Go, go, go! I'm out! Which one, which one? Slammer, thanks! Miks mä alpa tein? Mä käyn vähänkin bes. Mä snippu snippuu. I know exactly where you are. Nice booty. Nice booty. Let me see the booty. Oh, nice booty. Mitä vittu tuo tapahtuu? Osta ruusu sieltä ehkä, oisko? Mitä helvettiä? You got hypnotized by the booty. Yeah. Enemy B. That's... Oi perse reikä. Spike down B. Heads up. No mitä vittu? No miksi jäit siihen kanssiin, kun se just kuoli joku? Miksi jäit siihen ihan samaan kohtaan? Mä yritin ottaa sitä topiksi. Mitä toi alkki tekee? Coming through. I got spike. Ai vittu. Mä olin vielä hiljassa. Oks V3 klats. 30 seconds left. Tää on 7 kutia. Noniin. Last player joskus standing. Aikaisemminkin se ei muista reloada. Se oli siinä. Defenders win. Se oli siinä. No te vaan menette vuoron perään siihen kuolemaan. Siis seisomaan siihen samaan kohtaan. Niinku seisomaan vielä. Ammuin sitä. Et sä kyllä ammunut vuoron ainakaan. Ammuin mä. Mä tein siihen 77 damaa. Mä kuolin siihen heti ekana. Okei.